Enter Madness, kyllä. Pierce taas on niinku... I pray that Colden is really here. And alive. Old diary. What the Fuller too? En kaikki käyttää aineita. Sitä varmaan ei ole, pitäisi olla millään tavalla yllättävää, jos kyseessä on. Ja Cthulhuhan tietysti riivaa ihmisten unia. Ei mitään tärkeitä paperia poltettu. The Scylla is here. Like in the vision. Colden came this way. Niin jo, tää näki Coldenista vision tää. What does that mean? Pierce. Tohtori Fuller ja hoitajat. Jaha. Taas mielenkiintoista. Lähtee vielä terveyttä. Lest bestiarium. Right. Enough time wasted. Colden needs me. I must find her. I would like to be on that table. Toivottavasti se ei meidän kaveri aloo leikkaa tällä hetkellä. No pitäis varmaan niinku jotenkin saada tuota siirtymään Boileri huone. Mä muistan tän edellisestä pelistä tän paikan suurin piirtein. Mä pääseekö tosta suoraan alas? Ehkä, mut se on varmaan lukittu. No niin, tässä oli vähän tää kurkistelu niinku awkward. Tuntikanavista ei pääse, mutta pääsisiköhän tuosta toisesta ovesta. Security unit. Kiinni. Tämäkin on kiinni. Tää oli auki. Mitä ihmettä? My god. What is happening to me?
What was that? It's as if I'd been transported somewhere else. Mielenkiintoista. Nyt lähti outo vaihe päälle. Minkälaisia vardeja? Onko tämä jonkinlainen varjo todellisuus? Onko tämä unimaailma? Jos tämä on unimaailma, mä oon hyvin hyvin huolissani. Siellä pitäisi olla varmaan huolissaan koko pelin ajan. Vessapaperi oli loppu. Tuosta pääsee. Vähän niin kuin mä kulkisin nyt kehää. What happened? Something has changed, but what? Määrä kultaisia symboleita tässä. Täällä ilmeisesti ei ollut mitään muuta mielenkiintoista. Tässä on seinä. Vähän niin kuin Alan Wakeissa, että voi karkottaa jotain lampulla. Siinähän oli se mekaniikka, että pysty. Ehkä näin dramaattista, mutta niin... Okei, me ollaan taas tässä samassa paikassa. Niin... Oikeeta öljylampua kyllä pystyy säätämään. Me tulemme tästä. Me menemme oikealle. Mä olen lievästi sanottuna muuten hukassa. Jos vaan se lyhty löytää jostain. Mitäs tässä on? Kyllä tässä on lyhty. No niin, eli pääsimme purppuramaailmaan. Joka on erilainen. Ihan niinku mielisairaalat ei olisi tarpeeksi kriipejä paikkoja. Tää täytyy nyt heittää sekaan jotain tämmöstä... outoa. Ei. Ei pysty lukemaan kirjoja. Tälläkään ei mitään. Pitäisi mennä tänne. Mutta tää on. Selkeästi vardattu sillä, että sinne ei pääse.
yrittääkö nää pitää jotain sisällä vai jotain ulkona. Katsotaan nyt vielä kerran tää huone. Ehkä tässä purppuramaailmassa nyt ei ole mitään. Annetaan vihreeseen maailmaan. Tänne. Mutta tää ei. Pitäis varmaan jotain tehdä ennen kuin. Kirkkauden säätelyllä voi jotain tehdä. Vaikuttaa johonkin. Toi kuulostaa hirveän hyvältä. Toi ei välttämättä ole ihan fiksu. Okei, tässä oli. Toinen ei saa loppua. Osoittaa nyt paikkaa, missä voi interaktata. Vahva ehkä. Lähdetään taas purppuramaailmaan. Niin mä oon tässä. Tämäkin on vardattu. Tämmönen moniulotteinen sokkelo periaatteessa. Pitäisikö tässä olla jotain, mitä mun pitäisi löytää? Kertomuksia kuunnella. Sumumuuri periaatteessa tämän alueen läpi. Tähän kulmaan asti. Ja täällä ei todennäköisesti ole mitään järkevää. Joo. Nämä kaksi huonetta oli vardattu. Täältä löytyy vaan kirja. Tiiliä.
Ai niin joo, jos mä toisessa maailmassa avannut oven, niin se on täälläkin auki. No niin, nythän tää alkoi selviämään. Tämä on edelleenkin hukassa kuin pihalla kuin lumiukko, mutta... Aa, tässä on tämmönen outo ovi. Jonnekin. Aa, pesuhuoneeseen. Jaha. Ja lampusta loppu tota noin niin mehu. Ha. Tää on aika rajoitteinen putsle. Nyt eri maailmassa pääsee tänne näin. Purpuramaailmassa. Keskeytettiin aika törkeesti. Mä olin miettimässä, että onko täällä jotain semmoista, mitä mä voisin tuota noin. Tää tuntuu niinku umpikujalta, mutta ei ihan tämmösiä umpikuja ja peleissä saisi olla. Tää niinku menee tosta. Okei, että mut täytyy melkein vetää se johtopäätös, että tämä on ansa. Koska se toi tulee hyvin nopeasti päälle myöskin. No ihan nyt loppua. Tää näin tää lampusta löpö. Mut täytyy vaan vetää johtopäätös, mut täytyis jotain täällä tehdä. Mä en käsitä mitään. Okei, jotain tapahtuu. It is trapped. Aha. Nice. Ketä antoi vinkin? Okei, nyt mä sain sen rikottua. It has trapped you. Toi näyttää siltä, että mä en pääse. Voisi mennä tuonne toimistoon, vai mikä blokki toi nyt olikaan sitten. Joku sellainen. Se on muuten kohtuullisen lähellä. Huomattavasti pimeämpi tää maailma. Okei, ei ole mitään portaalia tästä. Tämä vartikan pitäisi niin kuin saada poistettua jotenkin. Jotkut avaimet tai sellaiset on tuossa pöydällä. Melko varmasti näin. Tästä läpi. Tasavälillä.
osoitti tohon suuntaan. Eikö se osoittaa tänne sisään? Mitäs? Okei, eli se varastoon pitää mennä. Varastosta pitää mennä eteenpäin. Missästäkin pitää mennä eteenpäin. Tää niinku tän jälkeen meni. Spoilerin ohi. Eli mun täytyis tälle seinälle varmaan tulla sen toisen lampun kanssa. Vahva ehkä. Ei kun tällä pystyn, joo. Noni. No. Kiire. Turvassa. Mutta lampu meni. Tähän Donovanin työpöytä. Noin. Nyt meni takaisin päälle. Kavatin jostain jotain polttoainetta. Noniin, häntä on tässä. You are confronting powers that surpass you. Joo. Täällä on ainakin availtu noita niin kuin suojakenttiä sillä, että pääsee hipsimään eteenpäin. Surkikalvardi. Siinä on se surkikalvardi. Fullerin toimisto tietysti. Täällähän oli se yksi pöytä, missä oli jotain jännää. Kyllä. Ja se on kirja. Reference Book Medical. Okei. Fullerin ovi on edelleenkin. Tässä maailmassa ole mitään tekoa täällä, mutta haetaan se toinen lyhty. Ja katsotaan sitten, että mitä tää sanoo. Se monsteri varmaan tulee mun perään kyllä. Muuttomielisairaala. Putzle. Pac-Man.
Eipäs. Se ovi siinä vieressä. Tuli hyvä. Toi oli oikeesti hyvä. Pakko olla jonkinlainen jumpscare tässä näin. Muuten ei ole kauhupeli. Se olisikin muuten höpsyä, jos mä olisin vapauttanut se burgeri. It looks like things are back to normal. Saatto ehkä kaverilla hieman mielenterveys kärsiä, kun joutuu johonkin outoon tommoseen väriulottuvuuteen niin kuin eri värisillä lyhdyillä, niin seilaava. Siinä meni myös hyvin aikaa kyllä. No niin, Goldenin perästä pelastusoperaatio. Yleensähän nämä suuret muinaiset ei ole välttämättä niin suuri ongelma, mutta niiden noi seuraajat on. Se ikinä siivoajat käy täällä. What's going on? It never ends. Vanha kunnon päättymätön käytävällä katsottaakseni. Kikka. Jaha, minä olin itse. Damnation. That's me. Jaha. Oh god! Suljetussa kopissa. I gotta get out. Niin kuin täällä on klaustrofobia, niin... Tää jonkinlainen ahdistushäiriö. Haa, Maria. Pierce, I found her. I finally know what's going on. You must live and find the truth. It is already too late for me. Colden? What's going on? Was it a hallucination? Please take a seat and be quiet, Mr. Pierce. I'll be with you in a moment. Stop whatever the hell you're doing and turn around now. Jaha. No, it can't be. No! You son of a bitch! What did you do to her? Leikkaus onnistu, mutta potilas kuoli. I wish I could have done more experiments on you, Mr. Pierce. Mennä koneen tyyppi. I said, what did you do to her? You shouldn't be sorry for your friend. You should envy her. Jaha, niinpä tietysti. Kaikki hullut kultistit sanoo noin. Murderer! This madness! Must stop. And he's with some smart kid. Colden? No.
Se on kuollut. Mihin se tohtori meni? Ja tuleeko lisää päättymättömiä käytäviä? Niinpä tietysti. Tässä on selkeästi uusia ulottuvuuksia tässä mielisairaalassa. Yhtyö on aina ystävä. Tästä freskoa. Neljä tornia. Ja seuraavaksi hyppää silmille. Sarah Gordon. Niin on, ette ei kuollutkaan. Eihän ne tietenkään niin kuin, tätä taidemaalaria eliminoissa kultti, jossa piirtää jänniä juttuja. Se välttämättä ihan... Joo, maalikannuja. Sarah. He gave him the gold and I the azure. I don't see him very often anymore. The green is stronger. Are you feeling ill? I'm here, but no. No. Let's get you out of here. It comes in my dreams. Our minds melt like colors on a palette. Come with me. It's of the oldest green. Violent living, vibrant. A sea green, maybe. No. No. Mrs. Hawkins, we must go before someone finds out. Oh, but he will. He always knows these things when it's about me. Mielenterveystarvia. Me ei pystytä vastaamaan. I have seen the same color. It was not as vivid as you said. A pale copy. A discarded spawn. Do you know what it was? Tell me. I can't. We should not call his name. Terrible, terrible consequences. All right. Come with me. He will know. He will find us. One more reason to hurry. Have I seen you before? Can you walk? Maybe. Then let's go before your husband finds us. It was in your studio. What? You painted me. That's where you saw me. Of course. Then maalaukset tulee jotenkin. The men in white are coming. You mean the guards?
This way. Follow me. Okei, tää näkee jonkin verran tulevaisuuteen. What the? Oh no. This way. Just you wait. Come out of here, dumb mind. Okay. Wait. The machine. It's the green. The decaying one. The gas. Kone. Yes. It's not good for living beings. We don't have time for that. I am not moving until the wrong is set right. Damn it. Sinähän sitä vihreätä menee. I'd be better off finding a tool. Tämäkään ei taida toimia. Perfect. Tietysti. Hiilihanko. Mitäs muuta hiilikellarissa olisi kuin hiilihanko? All right. That should do it. Tiedän toi vihreä möniä on olevinaan. Jaha. Tentakkelityyppi. I'm your puppet no more. You bastard. No, hyvä avioliitto ollut ilmeisesti. You're my wife. My wife. You owe me obedience. Jaha. Leave her alone! We're leaving this crazy island. Ah, se on palaamaan se. You are going nowhere. Don't get between me and my wife. Edward! Nobody tells me what to do with my wife. How dare you? Se on aika vahvaksi tullut. Ouch. No! Why should I let you take her away when I could snap your neck? Safety was throwing her in this rat hole. I hid her well enough. You let Fuller play with her. Stop. Mies, joka tiesi I did everything I could to protect her. But her power is what threatens her. What? Sarah has seen things, has made things you can't even begin to imagine. Would you still save her if I told you that she is even more dangerous than I am? Is it her? Magic? Ah, so much to hit the lawyer. How do you know that? It does not matter. Sarah has been in the presence of the myth for too long. Even if she were to leave Darkwater, she would still hear his call. Call of Cthulhu. And the cult will always be here,
waiting for her. Then we get rid of its members. You are out of your league, Detective. They control the whole island. She will finally surrender to his power, and the world will fall with her. Don't! No one can escape the wheel of destiny, they say. But I will change it. I will save Sarah. Jaha. Tämmönen avioira. Jaha. Se oli näinkään kova tyyppi. Kovempi tyyppi kyllä. Interi Madness. No parent should have to bury their child. Niin, menetti poikansa siinä tulipalossa. Knowing it's me that put him there. The guilt. Guilt will never go away. I feel your pain. I'll do anything to get him back. Anything. Varmerke. My work was what lured me here in the first place. It began showing me things. Should have painted. Ah, expositiota. Things Charles should never have seen. What am I to you? Okay, hey. I took care of you, saved you from your miserable life. You'll never find a man better than me. You owe me. I owe you nothing. We'll leave now. You're not going anywhere. You are mine. Okay, poika tuli väliin. Kun pääteltiin, niin sarahtot löysi tota noin. Sä otti semmoset palovammat, että sen piti ruveta tentakeliotukseksi. Simon. Come on. It's over now.